Tällä videolla manifestoinnin kaksi tärkeintä lakia selitettynä ja myöskin se, mikä on yleisin väärinymmärrys liittyen tähän lakiin. Lisäksi vielä mä avaan lopuksi, että minkä takia manifestointi usein vie aikaa. Ja se viive varmastikaan ei ole se, mikä sulla voisi olla päällimmäisenä mielessä, se mitä luulet sen olevan. Tämän yhden asian sisäistäminen loksautti mulla henkilökohtaisesti monia juttuja. Voi olla just se, mitä sä tarvitset rohkaisuksi, kannustukseksi siihen, että sulla asiat loksahtaa kohdilleen. Kato siis loppuun asti. Ensin nämä kaksi lakia ja sen jälkeen manifestoinnin aikaviive. Mikä siellä on taustalla, mistä se johtuu. Ennen kuin aloitetaan, niin mä olen Elina. On ihana nähdä sut täällä mun kanavalla. Jos oot uusi, niin super paljon tervetuloa. Teemoja täällä on oman näköisen elämän luominen, intuition johdatuksen kuuleminen kautta ymmärtäminen, paljon sieltä henkisen kasvun tietoisuuden teemoista. Jos haluat käydä kurkkaamaan mun nettisivuja, linkki sinne löytyy tämän videon kuvauksesta. Mä olen super kiitollinen jokaisesta tykkäyksestä, kommentista, siitä, jos sä jaat tätä videota eteenpäin. Ja kommenteista sanon, että mä luen ne kaikki, vaikka en mitään pitkiä kattavia vastauksia välttämättä sinne kommentteihin kirjoittele, mutta niistä saa hyviä ideoita myöskin siihen, että mistä tehdä videota jatkossa. Nyt hypätään asiaan. Maailmankaikkeuden lait, ne on täsmällisiä lakeja. Kaikki täällä pallolla toimii matemaattisella tarkkuudella. Aurinko nousee aina tiettyyn aikaan, se ei nouse silleen sattumavaraisesti, että tänään kello 6, huomenna 8, sit sitä seuraavana päivänä kello 5, ihan miten huvittaa. Tai puu ei tuota hedelmää joka vuosi vähän eri aikaan vuodesta jonkun persoonallisen kaavan seurauksena, vaan täsmälleen eksaktisti siellä on tietyt kaikki vaiheet, joiden pitää toteutua, jotta se hedelmä kypsyy tai kukka tai mikä ikinä. Eli mikään maailmankaikkeudessa ei ole sattumavarasta ja sekavaa, paitsi ihminen, ihmisen ajattelu, mieli. Ja hyvin me täällä ollaan onnistuttu sotkeen asioita. Mutta pysytään näissä manifestointiteemoissa. Näitä maailmankaikkeuden lakeja on paljon. Ja kun manifestoinnista puhutaan, niin usein viitataan pelkästään vetovoiman lakiin. Se on se tuttu ja tunnettu. Mutta toinen todella tärkeä semmoinen kuin oletuksen laki, law of assumption. Tämä on, oletuksen laki on siitä oma suomennos. Mä en tiedä mitä suomennosta siitä Suomessa käytetään, käytetäänkö mitään, koska tämä laki on vähemmän tunnettu, vähemmän ymmärretty, mutta vähintään yhtä tärkeä kuin vetovoiman laki. Ensin vetovoiman lakiin ja sen yleisimpään väärinymmärrykseen. Vetovoiman laki kirjaimellisesti tarkoittaa sitä, että samanlainen vetää puoleensa samanlaista. Ja jotain puoleensa vetäminen yleensä aiheuttaa väärinkäsityksiä. Mutta se tarkoittaa sitä, että vedämme puoleemme ihmisiä, tilanteita, kokemuksia, jne. Kaikkea, mikä värähtelee kanssamme samalla taajuudella. Ja tämä perustuu siihen, että kaikki on energiaa. Kaikki on energiaa, kaikki värähtelee, myöskin ajatukset ja tunteet on energiaa. Sun energia kokonaisuudessaan tälleen niin kuin karkealla tasolla sanottuna muodostuu siitä, että mitkä on sun hallitsevat tunteet ja mitkä on sun hallitsevat ajatukset. Eli siitä, mihin päivittäin keskityt, siitä muodostuu tämmöinen niin kuin päivän energia. Eli missä se huomio on ja sen pohjalta manifestoit. Vetovoiman lakiin yleisin liittyvä tämmöinen niin kuin väärin ymmärrys, väärin käsitys on se, niitä on paljon, mutta yksi päällimmäinen on ehkä se, että toiveet itsessään manifestoi. Ja selkeyden vuoksi sanon nyt, että toiveet eivät manifestoi yhtään mitään, jollei ne on linjassa sen sisäisen maailman kanssa. Eli sisäinen maailma manifestoi. Käytännössä se manifestoiva luova koneisto siellä taustalla on alitajunta, alitajunen tiedostamaton mieli. Otetaan tästä esimerkki.
Otetaan esimerkki henkilöstä, joka ajattelee, että toivon puolisoa, toivon rakkautta. Jos tällä puolison manifestoijalla on kokemus, eli tarkoitan alitajuista uskomusta, että en ole rakkauden arvoinen. Ja huomio on päivittäin siinä, että mun elämässä ei ole rakkautta, aina tätä samaa, kaikki hyvät puolisot on varattu tai en löydä puolisoa. Jos ne vallitsevat tunteet ja ajatukset on tämmöisiä, mutta toivo, että haluan puolison, niin kumpi manifestoi? Se on se, mikä siellä on siellä alitajunnassa. Eli siksi ihmiset ei saa mitä ne toivoo, jos se sisäinen maailma on vastakkaista. Eli universumi ei ole joulupukki eikä hammaskeiju, joka toteuttaa pikkuihmisten, pikkulasten toiveita. Siellä ei ole myöskään semmoista palkitsemisperiaatetta, eikä se anna sille, joka valittaa suurimpaan ääneen, eikä sille, joka on odottanut kauimmin. Päinvastoin, kaikki nämä tuo lisää sitä, missä se huomio on. Jos huomio on odottamisessa tai valittamisessa, niin sitä saa lisää. Valittaja saa lisää valituksen aiheita, odottaja saa lisää odottamista, koska vetovoiman lain mukaan on pidettävä huomio siinä halutussa. Sillä asenteella, niillä tunteilla, että se on jo minun, se on jo minussa, minä olen jo rakastettu, minä olen, mun elämä on täynnä rakkautta liittyen tähän rakkauden manifestoija-esimerkkiin. Se on toisinaan silkka mahdottomuus, hyvin haastavaa, jos ei osaa muuttaa sitä, mikä se vastakkainen on siellä alitajuisessa mielessä. Tästä voisi puhua vaikka kuinka paljon, mutta nyt me hypätään lakiin, joka avaa kenties jopa paremmin manifestoinnin käsitettä, koska se täydentää tätä edellistä. Siinä on tämä kummallinen puoleensa vetäminen, ei ole niin vahvassa roolissa, vaan se kertoo ehkä käytännönläheisemmin, mitä manifestoinnissa tapahtuu. Ja nyt me ollaan siis oletuksen laissa. Ja se lyhyesti kuuluu, mikä ikinä on oletuksesi elämästä, sitä elämä heijastaa sulle takaisin. Hyvin yksinkertaista. Ja vaatii sisäistämistä. Eli sä voit korvata tämän sanan elämä ihan millä tahansa asialla. Mikä ikinä on odotuksesi, oletuksesi itsestäsi, sitä maailmankaikkeus heijastaa sulle takaisin. Kuinka näet itsesi, kuinka näet maailman, sitä maailma heijastaa sulle takaisin. Jos esimerkiksi oletat, tämä siis toimii makrotasolla ja mikrotasolla, jos esimerkiksi oletat, että manifestointi tai mikä tahansa asia on sulle helppoa, sä opit nopeasti sen tärkeimmät periaatteet, sä onnistut, sä opit, niin se on. Jos oletat, että se on vaikeeta, et saa tuloksia, niin se on. Ja kun sä täydennät vetovoiman lakia oletuksen lailla, niin silloin sä olet manifestoinnin ytimessä. Sitä omaa osaamista kannattaa välillä miettiä vähän tällä teoreettisella pohdiskelulla, koska alitajuinen on se koneisto siellä taustalla, joka luo. Ja silloin näkee niissä omissa jutuissaan niitä kohtia, että mitä muuttaa. Ja alitajuinen toiminnan voi kiteyttää siihen, että et luo sitä, mitä haluat, vaan sitä, mitä olet syvällä sisimmässäsi. Tunne siitä, minulla on täydennä. Minä olen, Jos se vallitseva tunne, että minulla on puutetta, vajausta tästä ja tästä, niin sitä tunnetta, niitä, mitkä ilmentää sitä tunnetta, sitä manifestoit lisää. Ja jos se on päinvastainen, niin sitten manifestoit päinvastaisia asioita. Mikä tässä on suurin väärinkäsitys? Se on oletus ja odotus on sama asia. Kun mä odotan jotakin tapahtuvaksi. Mutta kaikki odottaminen, se kertoo alitajuiselle mielelle, että mulla ei ole tätä vielä. Ja silloin sä luot lisää odottamista. Se, mikä mua auttoi pääsemään tämmöisestä vähän niin kuin odottamisen loopista, niin siihen liittyy tämä lopun tärkeä juttu, josta muistaakseni en ole aikaisemmin puhunut yhdelläkään videolla. Ensin
peruskuvio lyhyesti. Eli se, minkä sun alitajunta, se manifestoiva yksikkö sun mielessä ottaa vastaan, ja se, mihin se ohjaa päivittäin sun huomiota, ne pohjautuu aina vanhoihin ohjelmointeihin. Siihen, mikä on tapahtunut jo, mikä on sulle tuttua, ja koska se on tuttua, se on myöskin turvallista, vaikka se olisikin ollut kurjaa, mutta se on silti turvallista, kun se on tuttua. Koska alitajunta on vanhan tiedon varasto. Ja sen tehtävä on niin kuin ylläpitää sitä vanhaa, koska sen se on oppinut. Se on siellä kytkentöinä ja ohjelmointeina. Ja kun sä luot uutta uskomusta, kun sä huomaat, että joku siellä ei toimi, sä lähdet niin kuin iskostaan sinne jotain uutta asiaa, niin alitajunnan porteilla seisoo tämmöinen kuvitteellinen portinvartija, joka vahtaa sitä, että onko tämä uusi tieto hyväksyttävää. Ja kaiken, mikä on täysin erilaista siitä, mikä on suhteessa menneisyyteen, niin se hylkää, että tämä ei ole totta. Se ei hyväksy sitä. Vähitellen se portinvartija antaa periksi, jos toistoa tulee riittävästi, tai jos sinne alitajuntaan iskostetaan sitä uutta juttua semmoisessa mielentilassa, että tietoinen mieli, eli tämä portinvartijan toimeksiantaja, on menossa yöunille tai päiväunille tai on poissa pelistä. Mutta loppuviimein se uusi haluttu informaatio, se uppoo sinne alitajuntaan. Siihen on olemassa todella tehokkaita tekniikoita ja siellä ne mä opetan luomiskoulussa. Mutta kun nyt me ollaan siinä vaiheessa, että se uusi haluttu informaatio se on uponut sinne alitajuntaan. Alitajunta on uskonut sen. Sen, mitä sä oot sanonut sille riittävän usein. Ja nyt se super tärkeä pointti tästä asiasta. Kun tämä uusi informaatio on uponnut osaksi sun alitajusta mieltä, mennyt läpi siitä portinvartijan tutkasta kautta haavista, niin sen uuden tiedon, uskomuksen, datan on oltava siellä alitajunnassa riittävän pitkään. Sen on oltava siellä riittävän pitkään syystä, että sen on tultava osaksi niitä hermokytkentöjä, yhteyksiä, joita siellä alitajuisessa maailmassa mielessä on. Aivot on neuroplastiset, ne oppii kyllä, ne muuttuu kyllä, mutta vasta kun tämä uusi data on osa sitä kokonaisuutta, vähän kuin sitä mielen ekosysteemiä, kun se on osa sitä alitajuista mieltä, sitten se lähtee toteuttamaan sitä tehtäväänsä. Sen tehtävä koneistona on tuottaa todisteita sulle siitä, mikä on se sun vallitseva uskomusmaailma. Tuottaa todisteita ulkomaailmaan ja sitten ne asiat lähtee manifestoitumaan. Kun sinne on istutettu, että mä todella olen arvokas, mä olen rakkauden arvoinen, se lähtee heijastamaan se ulkoinen maailma sitä takaisin. Eli ensin pitää tietää, mitä haluaa. Sitten on istutettava kuva siitä alitajuntaan. Löydettävä se keino mennä sen portinvartijan ohi ja tämän jälkeen on mahdollista, kun ymmärtää tämän, että tässä on tietty aikaviive, varsinkin jos se asia on ihan jotain erilaista, mitä aikaisemmin on saanut kautta halunnut, niin sit on mahdollista helpommin päästää irti. Ja se irtipäästäminen on kaiken odottamisen poissaoloa, jankutuksen poissaoloa, että missä se vielä viipyy, mä en ole vielä onnistunut, kaikki muut saa ja mä en saa ja da. Se rauha alitajunnalle muodostaa niitä uusia hermokytkentöjä tulee siitä, että sä viet huomion pois siitä. Sä meet pois siitä odottamisen moodista. Eli luota, rauhoitu, rentoudu, luota siihen, että alitajunta työskentelee sun puolesta. Sen jälkeen, kun sä olet hoitanut sen oman osuutesi. Kiitos kun oot siellä, kiitos kun kuuntelit. Paina tykkää, tilaa, mitä niitä nappuloita siinä on. Ja ihana nähdä sut uudestaan täällä pian. Moi moi!